that you must also now embrace purity. Että teidän täytyy nyt vastaanottaa puhtaus. That garment is the purity of heaven, heavenly purity given to the church. Tämä vaate on se taivaallinen puhtaus, joka annetaan seurakunnalle. And even you now in your personal life, you really must endeavor to pursue purity. Ja myöskin teidän Hallelujah. henkilökohtaisessa elämässänne teidän täytyy todella niin kuin pyrkiä siihen puhtauteen. Even in the doctrine being taught in this country, the doctrine must now pursue purity of the cross. We must have a doctrinal correction in this country. Jopa se oppi, mitä täällä saarnataan, sen pitää olla semmoinen puhdas ristin evankeliumi.